Vähän niin kuin, että se niin kuin, se on niin kuin se teksti niin kuin elää siinä. Ja se voi olla erilainen, kun se teksti on siinä. Joten mä nyt näytän. Hetkonen vaan. Eli mä näytän, millainen se teksti, millaisen sanan mä tein. Mulla oli 2 sanaa. Yksi oli rauha.